olette ehkä huomannut, että on viimeisen viikon kirjoittanut niin meidän tuonne päivän sanan sijaan päivän rukousta. Ja tänään oli tosi lyhyt rukous, eikö niin? Henki ja morsian sanoo, tule. Tule Herra Jeesus. Se on lyhyt ja ytimekäs rukous, eikö niin? Ja tiedättekö, joskus meidän rukoukset on turhan pitkiä. Kun ne vois olla just noin lyhkäisiä ja yksinkertaisia. Henki ja morsian sanoo, tule. Ja siinä on valtava rukous. Ja siihen rukoukseen tietysti liittyy paljon, jos sä rupeat sitä ajattelemaan ja miettimään. Ja sitten kun mietit tätä jouluaikaakin, niin tässä jouluajassahan me odotetaan jouluaattoa. Että me päästään juhlimaan Jeesuksen syntymää, eikö niin? Ja se on niin hieno seurata, kun lapset avaa joulukalenteria ja sitten ne odottaa oikein, että se jouluaatto tulee ja sitten saadaan lahjoja ja sitten on kaikkea kivaa ja hauskaa. Nyt nämä 4 päivää, kun tätä joulua, joulukuuta on ollut menossa, ja oikeastaan mulla on jo aikaisemmin ollut, jo ennen tätä, niin on ollut paljon tämä niin kuin jouluaika mielessä ja se, just tämä odotus. Mitä me odotetaan? Ja mitä me halutaan? Mulla on oikeasti ollut tämmöinen, mä oon monta kertaa halunnut laittaa tuo yksinkertaisen rukouksen. Tule Herra Jeesus. Ja tiedättekö, jokaisella uskovalla pitäisi olla, mä sanon tämän ihan nyt rohkeasti, pitäisi olla sydämessä harras kaipaus siihen, että Herra Jeesus tulee. Tiedätkö, jos sitä ei ole, niin se on vaarallinen tila. Miksi se on vaarallinen tila? Sä alat laittaa elämässä paljon muita asioita tärkeämmäksi kuin sen, että sä oot valmistanut sun sydämen siihen, että Jeesus voi tulla minä hetkenä hyvänsä. Jeesus voi tulla minä hetkenä hyvänsä. Jos sulla on sydämessä kaipaus siitä, että tulee Herra Jeesus, niin tiedätkö, sä oot valmiina. Sä oot valmis. Sä oot valmis siihen, että Jeesus tulee minä hetkenä hyvänsä. Se määrittää sun elämää tosi paljon, minkälaisia valintoja sä teet elämässä. Mä en nyt puhu siitä, että sä teet aina oikeita ja hyviä valintoja. Saatikka, että minä tekisin aina oikeita ja hyviä valintoja. Mutta sulla on se periaate ja lähtökohta sun elämässä, että sä odotat, että sä saat kohdata sun mestarin. Sä saat kohdata sun Herran, sun vapahtajan. Ja se on äärimmäisen tärkeä asia. Ja se on mua viimeiset viikot puhuttanut, että mun sydämessä on kaipaus. Tule Herra Jeesus, mä haluan nähdä sut. Mä haluan kohdata sut. Ja tiedätkö, vaikka se Jeesuksen tulo ei olisikaan vielä sellainen, että se koskettaa tätä koko yhteiskuntaa ja uskovat temmataan tuulia pilviin, niin silti meillä saattaa olla henkilökohtaaminen, tämmöinen niin kuin henkilökohtainen kohtaaminen Jumalan kanssa milloin vaan edessä. Koska meistä kukaan ei tiedä, että miten kauan me saadaan täällä elää. Me tiedetään viikko sitten, mitä tapahtui tuossa ihan nurkan takana. 2 nuoren elämä loppu silmänräpäyksessä. Eikä he varmasti suunnitellut ajoreissuun lähtiessä, että heidän elämä tänään päättyy. Ei varmasti. Koska jos he olisi ajatellut niin, niin todennäköisesti he olisi tehnyt jotakin muuta. Me ei koskaan tiedetä, että milloin meidän elämä päättyy ja mihin se päättyy. Ja varsinkin nyt tässä viimeisen vuoden aikana, kun meidän iltapäivälehdet kertoo joka päivä jonkun kuolemasta. Ja sitten vieläpä aika isossa määrin siitä, että nuoret aikuiset lähtee pois tästä ajasta. Täysin yllättävin perustein. Elämä vaan loppuu. Ollaanko me valmiita siihen, että me kohdataan meidän mestari? Koska joka ikinen tulee kohtaamaan Jeesuksen. Onko se kohtaaminen iloinen vai surullinen kohtaaminen? Niin mehän se itse päätetään täällä ajassa.
ollaanko me haluttu elää hänelle vai eikö me haluta elää hänelle? Ollaanko me annettu elämämme hänelle vai eikö me anneta elämämme hänelle? Ja tämä on tosi paljon, tämä ei ole todellakaan kovin joulunen ehkä tämä mun sanoma tänään. Mutta mun sisintä vaan polttaa niin paljon nähdä se, että kuinka seurakunta, mä en nyt puhu pelkästään niin kuin tästä seurakunnasta, kun me ollaan netin kautta, niin mä puhun melkein aina niin kuin Suomen seurakunnalle ja jopa maailmanlaajuiselle seurakunnalle, no lähinnä nyt Suomen. Mutta mä puhun, seurakunta ei ole pelkästään se, että me ollaan tässä näin. Seurakunta on Kristuksen ruumis, kaikki uskovat. Mutta se, mitä mä näen seurakunnan keskellä, on erittäin paljon vaaranmerkkejä siitä, että siellä sydämessä ei ole toivomusta siitä, että mä saan kohdata Herran Jeesuksen pian, vaan ihan jotakin muuta. Ja toinen Timoteuksen kirje, luku 3, varoittaa näistä viimeisen päivän ihmisistä. Ja mä haluan lukea tämän ihan. Ja sit sä voit peilata tätä tekstiä nyt, ei pelkästään naapuriin, vaan ota se myös itsellesi. Testaa itseesi, että onko näitä elementtejä myös mun elämässä. Ei niin, että nyt tarvitsee vaipua epätoivoon ja masennukseen ja kokea syyllisyyttä. Vaan sen takia, että me voidaan peilata. Siis Jumalan sanan on oltava meille peili, josta me arvioidaan omaa vaellustamme ja omaa tilaamme. Ei se ole huono asia, jos sieltä paljastuukin Jumalan sanan peilin kautta sellaisia asioita, missä täytyy tehdä korjauskurssia. Sehän on äärimmäisen hyvä asia, että me tässä ajassa voidaan korjata meidän kurssia, koska ikuisuudessa sitä kurssia ei enää korjata. Se joko oli ja meni. Tämä aika on meillä mahdollisuus korjata kurssia. Ja niin kuin sanoin, tämä ei ole millään tavalla en halua syyllistää. Ainoastaan herätellä ja puhutella, ei pelkästään porukkaa, joka on täällä paikan päällä, vaan myös ihan laajasti, myös netin kautta muita ihmisiä. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä tulee vaikeita aikoja. Surprise, surprise. Vaikeita aikoja. No mitäs me ollaan nähty tässä viimeisen parin vuoden aikana erityisesti? Me ollaan nähty vaikeita aikoja. Mutta näyttää pahasti siltä, että nämä vaikeat ajat ei ole loppumassa. Ja mä nyt en paljasta, kenelle Herra on puhunut Suomen osalta, ei minulle, mutta eräs henkilö kertoi 3 erittäin vaikeasta vuodesta, jotka meillä on edessä. Ja siihen mä sain yhden mielenkiintoisen vahvistuksen yhdestä toisesta lähteestä, joka ennusti Suomelle erittäin vaikeita 3 seuraavaa vuotta. Ja mä en usko, että nämä on ollut missään tekemisissä toistensa kanssa, koska toinen on hengellinen ihminen ja toinen on maallinen ihminen. Miettikää, hengellinen ihminen sai Herralta sanan, että on edessä 3 todella vaikeaa vuotta. Ja maallinen ihminen toi viestin, että Suomella on edessä 3 erittäin vaikeaa vuotta. Eli edessä on vaikeita vuosia, vaikeita aikoja. Ihmiset ovat silloin itsekkäitä ja rahanahneita, kerskailijoita, ylimielisiä, pilkkaajia ja vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä ja jumalattomia. He ovat rakkaudettomia, leppymättömiä, panettelijoita, hillittömiä ja raakoja, hyvän vihaajia, petollisia, yltiöpäisiä ja omaa hyväisiä. He rakastavat enemmän nautintoja kuin Jumalaa. Heillä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Kartas sellaisia. No kun luki tuossa, niin helposti voisi ajatella, että, no, että tässä on kyse maailmasta, maailman ihmisistä. Ja varmasti sitähän sä näet maailman keskellä tuota ihan kaikkea. Mutta miksi tässä jakeessa 5 sanotaan, että heillä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman? Tämä antaa meille osviitan siitä, että nyt puhutaankin seurakunnalle, eikä maailmasta. Että seurakunnan sisällä on tällaisia ihmisiä. Ja tuo ei ollut hirveän mairitteleva tuo lista. Ja se, mitä mä omasta mielestäni olen nähnyt, ja nyt en puhu tästä porukasta, vaan laajasta porukasta, seurakunnan keskellä, että on paljon leppymättömiä ihmisiä. Se suuttuu jostain, eikä suostu anteeksi antoa, vaikka ihmiset pyytäisi anteeksi. Ei suostu. Pitää enemmän vihansa. Miksi leppymättömyys on tosi vaarallinen tila? No mun Raamatussa ainakin Jeesuksen oma opetus on se,
että jos hän on antanut minulle anteeksi, niin minä olen velvollinen antamaan anteeksi toiselle, joka mua kohtaan rikkonut. Ja jos minä en anna toiselle anteeksi, niin Jeesuskaan ei anna minulle anteeksi. Ja siinä ollaankin ikuisuuden kannalta jo aika isossa ongelmassa, jos me ei saada Jeesukselta anteeksi. Ja tämän pitäisi viimeistään niin kuin pysäyttää kyllä ihmisen miettimään, että mistä pitää kiinni. Se ei tarkoita, että ihmiset tulee välttämättä parhaita kavereita heti sen jälkeen, kun on antanut anteeksi, mutta anteeksi kuulus antaa. Ja kuitenkin, kun puhutaan sanasta leppymätön, niin mikä se vastakohta voisi olla sitten? Jos on leppymätön, niin toinen on sitten leppyy, ja mitä siinä välissä tapahtuu? Lepytellään. Eiks niin? Joku yrittää ainakin korjata sitä asiaa. Ja sitten lepytään tai ollaan leppymättömiä. Meillä pitäisi olla semmoinen halu siihen, että me saadaan välit kuntoon, jos meillä on joku ongelma. Mutta automaattisestihan ne ei tule kuntoon. Mutta äärimmäisen tärkeä on tuo, että me tultaisiin toimeen. Mä palaan tähän aiheeseen vähän myöhemmin vielä tänään. Ihmiset on hyvän vihaajia, siis seurakunnan keskellä, hyvän vihaajia. Siis jos joku tekee hyvää, niin sit vihataan sitä. Siis pahimmillaan ollaan loukkaantuneita siitä, että jos me nähdään vaikka veli tai sisko on poikennut pois Jumalan tieltä, on lähtenyt maailmaan, tekee parannuksen ja tulee takaisin seurakuntaan, niin ollaan vihaisia siitä, että se teki parannuksen. Ja pidetään niin kuin kakkosluokan kansalaisen. Ja sitä on aivan absurdia. Mutta tätä mä näen vähän laajemmassa kuvassa. Oma hyväisyys on yksi niin kuin vaarallisin paikka, mihin uskova voi langata. Missä se oma hyväisyys näkyy? Se näkyy siinä, että sä pidät itseäsi kaikki tietävänä. Sinä olet se, jolla on oikea oppi. Sinä olet se, joka määrittelee, että onko joku hyvä tai paha. Se on oma hyväisyyttä. Sinä pidät itseäsi parempana kuin muut. Tai minä pitäisin itseäni parempana kuin muut. Heillä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Näyttää siis ulospäin siltä, että tämä on hurskas uskova, mutta ei ole mitään voiman näyttöjä. Voima ei näy missään. Voi olla paljon sanoja, mutta vähän tekoja. Okei. Heidän joukossa on niitä, jotka tunkeutuvat taloihin ja kietovat valtaansa syntien rasittamia, monenlaisten himojen riepottelemia naisparkoja, jotka ovat aina opetusta ottamassa, mutta eivät koskaan pääse tuntemaan totuutta. Niin kuin Janes ja Jambres vastustivat Moosesta, niin hekin vastustavat totuutta. Nuo mieleltään turmeltuneet ihmiset, jotka eivät kestä uskon koetuksissa, mutta pitkään ne eivät menesty, sillä heidän mielettömyytensä paljastuu kaikille, niin kuin noidenkin mielettömyys paljastui. Siis nämä on ihmisiä, joiden pitäisi olla jo opettamassa seuraavia. Kato, kun uskon elämässä ei ole kyse siitä, että tullaan viikosta toiseen seurakuntaan, ja sitten mennään taas kotiin, ja sitten taas tullaan seurakuntaan, vaan tarkoitus olisi, että me kasvettaisiin niin, että me opetuslapseudumme ja sitten me opetuslapseutamme. Meistä pitäisi tulla ikään kuin pikkuopettajia kaikista, ihan jokaisesta. Ei välttämättä Raamatun opettajia sillä tavalla niin kuin opettaja virkana ajatellaan, vaan ikään kuin pikkuopettajia, jotka aina opetetaan seuraavaa hengellistä sukupolvea. Meillä pitäisi olla semmoista kasvua, että me niin kuin annetaan viestikapulaa eteenpäin. Ollaan rohkaisijoina, tukijoina, esirukoilijoina ja niin poispäin.
Nyt tämän päivän ongelma on se, ja mulla oli mielessä, että mä ottaisin tähän suklaarasian, koska se olisi niin hyvä esimerkki, mutta voit nyt kuvitella, että mulla on kädessä suklaarasia. Tämä ei ole maksettu mainos, mutta sovitaan, että se on semmoinen pandan suklaarasia. Mä avaan sen konvehtirasian tähän. Ja sitten mä rupean katsoa, että mikä on mun suosikki konvehti. Sitten mä valitsen sen suosikki konvehtin ja syön sen sieltä. Sitten mä katson, toi on toi paha konvehti ja heidän se pois. Sitten taas, mikä se on mun toisiksi suosituin konvehti, mä otan sen. Mä syön sen. Sitten tostakaan mä en tykkää. Sitten mä heitän sen pois. Ja tiedättekö, tässä on kuva tämän päivän uskovista. Minä otan vaan nämä parhaat herkut, mitkä minulle kelpaa. Sitten nämä, mitkä on ikäviä, niin minä en ota niitä. No miten tämä näkyy seurakunnassa? Mä tuun seurakuntaan silloin, kun siellä on sellainen puhuja, joka minua miellyttää. Tai sellaista musiikkia, joka minua miellyttää. Sitten minä heitän sen ikävän konvehdin pois. En tule seurakuntaan silloin, kun se ikävä puhuja, joka laittaa minut peilin eteen tutkimaan itseäni, en tykkää siitä. Eikö ole ärsyttävä, kun puhun tuolla tavalla? Joskus tykkää vähän provosoida ja draaman vuoksi. Erityisesti draaman vuoksi, tämä on yhdestä lastenohjelmasta. Amen. Ja ei sitä tapahdu pelkästään niin kuin tällain yhden seurakunnan sisällä, että me tässä tehdään näin, vaan tämmöisiä uskovia, ikävä kyllä, enenemissä määrin on tällä hetkellä, että ne valikoi itselleen sopivia kokouksia, sanotaan 100 kilometrin säteeltä, ja menee aina sinne, missä on heitä eniten miellyttävä puhuja, suosikkipuhuja tai tunnettu puhuja tai voideltu puhuja tai jotakin vastaavaa. Ja nyt mä älä ymmärrä väärin, en sano, ettetkö saa mennä muihin seurakuntiin. Pikemminkin hyvä, menkää, totta kai, ottakaa kaikkea hyvää. Mutta jos ihminen ei ole sitoutunut paikalliseurakuntaan, vaan on tämmöinen niin sanottu konvehtirasia uskova, niin se aina vaan menee ja ottaa niitä parhaita herkkuja, mutta ei koskaan pidä kiinni siitä, että mikä häntä todella kasvattaisi. Ja mikä todella ihmistä kasvattaa parhaiten, on paikalliseurakunta. Se kasvattaa kaikkein eniten, koska paikalliseurakunnassa sä oot muussakin yhteydessä ihmisten kanssa kuin vain sunnuntaikokouksessa yleensä. Saatat olla jossain pienryhmässä, keittiöryhmässä tai kirppariryhmässä tai jossakin ryhmässä, missä sä tuut enempi vuorovaikutuksen sen ihmisen kanssa. Sä joudut vähän niin kuin tutustumaan siihen ihmiseen ja tuntemaan sitä ja viettämään aikaa. Ja silloin sulle paljastuu sen ihmisen hyvät ja huonot puolet. Ja sit sä joudut sietämään niitä huonoja puolia, ja sit sä voit iloita niistä hyvistä puolista, eikö niin? Mut jos on tämmönen suklaarasia kristitty, niin se ei koskaan kohtaa niitä omia ongelmiaan, eikä myöskään kasva niissä. Ei opi sietämään erilaisia ihmisiä, koska surffailee vaan aina siellä, missä on hauskaa. Onks totta? Valitettavan totta. Ja nämä on omaa hyväisiä kristittyjä. Ja Jeesus nyt sanoo apostoli Paavalin suulla, että karta tällaisia ihmisiä. Hups. Aika kova sana. Ärsyttää, kun mä pistän miettimään ihmisiä. Enkä puhu koko ajan niin kuin normaalisti mä puhun, vaan mä annan sulle aikaa miettiä. Mutta tiedätkö, mun tehtävä ei ole silitellä seurakunnan päätä koko ajan. Kyllä mä sitäkin teen ja haluan tehdä. Mutta mun tehtävä on valmistaa seurakunta kohtaamaan Jeesus. Et me eräänä päivänä voidaan olla iloisella mielellä. Onpa se kohtaaminen sitten sen kautta, että me lähdetään täältä jo sitten niin kuin omia aikojamme niin sanotusti pois, tai että Jeesuksen kohtaaminen tulee niin, että koko seurakunta temmataan. Onpa se kohtaaminen mikä tahansa, että me ollaan valmiita siihen.
sillä on lopulta merkitystä, että me ollaan valmiita silloin, kun Jeesus tulee. No tuossa sanottiin äsken aika pahasti, että karta sellaisia ihmisiä. Mutta sitten Jeesus kuitenkin puhuu meille meidän keskinäisestä rakkaudesta. Jeesus puhuu Johanneksen evankeliumissa luvussa 17 ja kestä 20 eteenpäin näin. Mutta minä en rukoile ainoastaan heidän puolestaan, vaan myös niiden puolesta, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun. Että he kaikki olisivat yhtä niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa. No aika tiivis yhteys Jeesuksella ja Isällä, eikö totta? Sä tiedät, että Jeesus ja Isä on ollut tasan yhden kerran maailman koko historiassa erossa pienen hetken. Ja se tapahtui silloin, kun Jeesus roikkui viimeisillä voimillaan ristillä. Jeesus huusi, että Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Koska Jeesuksen piti maistaa hylkäämistä meidän takia. Jeesuksen piti tietää, miltä maistuu hylkääminen. Raamattu sanoi, että Jeesus oli kaikessa koeteltu. Aivan kaikessa, mutta ei siltikään syntiä tehnyt. Jeesus koeteltiin viimeisillä hetkillä, kun hän oli kaikkein heikoimmillaan koko maanpäällisen vaelluksen aikana. Ruoskittuna, alastomana, häväistynä, niin fyysisesti kuin henkisesti, aivan romuna. Sitten hänen täytyy kokea vielä ero Isän kanssa. Kaiken muun aika on ollut täydellisesti yhtä. Aivan täydellisesti. Jeesus ei tehnyt mitään, mitä hän ei kuullut Isän sanoa. Ei puhunut ainottakaan sanaa, mitä hän ei kuullut Isän puhua hänelle. Se oli täydellisesti yhtä. Nyt Jeesus puhuu tällaisesta yhteydestä, että he kaikki olisivat yhtä niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa. Rukoilen, että hekin olisivat yhtä meissä, jotta maailma uskoisi sinun lähettäneen minut. Ja miettikää, tämä yhteys on nyt niin tärkeä, että se on todistus tälle maailmalle Jeesuksen herraudesta. Se ei ole ihan vähäpätöinen ongelma, jos meillä ei ole sitä yhteyttä. Ja tämä haastaa taas meitä tekemään jotakin sille, mitä me äsken luettiin Timoteuksen kirjeestä. Se haastaa meitä muuttumaan. Muuttamaan meidän ajatusrakenteita, muuttamaan meidän mielipiteitä ja muuttamaan meidän toimintatapoja. Koska muutenhan tämä ei voi toteutua, jos me ollaan omaa hyväisiä, itsekeskeisiä, me ollaan ahneita ja niin poispäin. Se on täysin mahdotonta toteutua, koska me ajatellaan vaan kaikkea muuten meidän oman navan kautta. Mitä minä olen tehnyt? Tämä on valitettavan surullista, mitä joutuu kohtaamaan, että on ihmisiä, jotka antaa panoksensa seurakunnalle. Toiset on antanut sitä vuosikymmenten ajan, toiset on antanut muutaman vuoden ajan. Sitten nämä muutaman vuoden ajan panoksensa seurakunnalle antaneet kitisee, että eikö minä olen niin palvellut tätä seurakuntaa jo 2 vuoden ajan ja tiedätkö minkälaisia uhrauksia olen tehnyt? Että nämä ihmiset ei ole muuttunut mun mielen mukaiseksi, niin minä en tykkää tästä ja minä en tule tänne enää. Ja sitten täällä on esimerkiksi vaikka Irmeli ja Liisan kaltaisia ihmisiä, jotka on ollut vuosikymmeniä seurakunnassa nähnyt vaikka mitä roskaa ja silti ne joka viikko tänne tulee. Eikö niin? Pitääkö paikkaansa? Siitä voi ottaa vähän mallia, ja siellä on Marja-Liisa myös pitkän linja seurakuntalaisia. Te olette vuosikymmeniä tullut silti, vaikka ihmiset on ollut kuinka ääliöitä tahansa. Ja se vaatii jotakin. Ja mitä se paljastaa? Se paljastaa sen, että nämä ihmiset rakastaa Jeesusta enempi kuin sitä, mitä muut ihmiset tekee ja sanoo. Ja siitä on oikeasti hyvä oppia ja ottaa opiksi. Montako kertaa itse olisin voinut jättää tulematta tänne? Olen 15 vuotta nyt kohta ollut aika aktiivinen seurakunnan suhteen. Ja voin kertoa, että olen nähnyt todella ikäviä esimerkkejä siitä, mitä seurakunnassa voi tapahtua. Ja olen varmasti ollut jonkun aiheuttamassa itsekin. Mutta silti, miksi tulen seurakuntaan? Koska rakastan Jeesusta niin paljon. Ja koska Jeesus rakasti seurakuntaa. Ja koska Jeesus perusti seurakunnan hänen tarkoitusperiaan varten. Ja tiedätkö, mä tiedän nuoruudesta, mä tein uskonratkaisun ensimmäisen kerran 6. luokalla. Ja mä oon ollut seurakunnan toiminnassa mukana 2 viikkoisesta lähtien. 2 viikkoisena mä oon ollut ensimmäisen kerran seurussa. En voi sanoa, että menin itse 2 viikkoisena seurakuntaan, vaan minut vietiin. Mutta 2 viikkoisena mulla on ensimmäinen kokemus, josta en paljon muista,
seurakunnan keskellä. Koko nuoruuden, lapsuuden tavalla tai toisella mä oon seurakunnan parissa kasvanut seurakunnan erilaisissa tilaisuuksissa, jutuissa. Ja 6. luokalla mä tein henkilökohtaisen uskonratkaisun. Ja 15-vuotiaana, eli ei paljon myöhemmin, 3 vuotta myöhemmin, mä oon muuttanut pois kotoa vieraalle paikkakunnalle noin 300 kilometrin päähän omasta kodista, 15-vuotiaana. Aika nuorena, eikö niin? Se, että mulla oli seurakunta lapsuudesta asti, niin ei poistunut täysin vielä silloinkaan, kun mä lähdin sinne maailmalle. Meillä oli kavereita, jotka, en mä tiedä miksi me mentiin kirkkoon, mutta me nyt vaan mentiin. Lähes joka sunnuntai, ei ihan aina. Mutta me mentiin kirkkoon. Mentiin luterilaiseen kirkkoon ja istuttiin takapenkissä hiljaa ja osallistuttiin liturgiaan ja sitten oppi ulkoa ne kaikki liturgiat. Mutta se oli jotakin sellaista, mistä piti kiinni, vaikka samaan aikaan nuoruuden kaikki muut asiat vei toisaalle. Se, että mulla oli edes jonkin sortin löyhä seurakuntayhteys, niin piti mut poissa aika monesta pahasta, mitä muut taas teki. Mä voisin kertoa muutamasta kaverista, ja oikeastaan meitä oli 2 tai 3 semmoista kaveria, jotka niinku käytiin kaikkein eniten siellä kirkossa, vaikka ei muisteta saarnoista yhtään mitään näin poispäin, niin kuitenkin me aktiivisimmat oltiin kaikkein eniten poissa niistä ongelmista, mitä myös oli siinä meidän porukassa. Me olimme semmoisessa treeniporukassa. Meitä saatettiin kyllä syyttää erilaisista asioista, niin kuin kerran me oltiin Espanjassa leirillä, niin sitten muutaman tyypin kanssa sitten jotakin siellä rannasta juostiin niin kuin hotellille päin ja naurettiin samalla. Ja me oltiin ainoat, jotka oltiin niin sanotusti kaidalla tiellä, ei oltu lähetty minnekään viihteelle kesken leiri. Kaikki muut oli. Ja arvatkaa, ketä valmentaja syytti, että me ollaan oltu ryyppäämässä kesken leirin. Hyi. No meitä. Me oltiin muuten vaan iloisia, mutta me oltiin ne seurakuntanuoret, jotka ei oltu siellä pahoilla teillä. Minkä takia? Mä uskon sen takia, että meillä oli vaikkakin löyhä suhde seurakuntaan, niin oli kuitenkin. Se piti meitä poissa pahan teosta ja pahoista asioista. No asia saatiin selvitettyä ja kerrottua kyllä, että ei kuulu meidän tapoihin. Me ollaan muuten vaan iloisia ihmisiä. Oliko sitten Herra ilo jo silloin? Sitten tapahtui vuosien saatossa sitä, että mä erkanin seurakunnasta lähes kokonaan pois maailmaan. Ja sinä aikana tapahtui kaikkein huonoimmat asiat mun elämässä. Mä olin kokonaan poissa käytännössä seurakunnasta. Koskaan en ollut uskostani luopunut, mutta kaikkein ikävimmät ja hankalimmat asiat tapahtui just silloin. No mitä mä haluan sulle sanoa tässä? Sitä, että miten tärkeä seurakunta meille on. Ja kuinka tärkeää on, että mikään ei tule sinun ja seurakunnan väliin. Koska seurakunnalla on valtavan suojaava vaikutus meidän ihmisten elämässä. Arvosta sitä suojaa, mitä seurakunta sulle antaa. Kunnioita sitä suojaa, minkä seurakunnasta saat. Sun oman hyvinvoinnin takia, vaikka täällä välillä kivi kiveä vähän hioo ja on välillä vähän hankalia ihmissuhteita ja välillä on ongelmia myös seurakunnan sisällä. Ei ongelmat poistu, en mä sitä sano, ja on ollut haastavia tilanteita myös seurakunnan sisällä, mutta kyllä se seurakunta on valtavan suojaava elementti. Ja kaikkein eniten se suojaa sun henkilökohtaista uskoa Jeesukseen, jolla on lopulta se kaikkein suurin merkitys ja tarkoitus. Että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa, minä sinussa. Rukoilen, että hekin olisivat yhtä meissä, jotta maailma uskoisi sinun lähettäneen minut. Tässä on nyt se toinen puoli. Ei pelkästään, että me ollaan suojassa, vaan sitten myös se, että maailma näkee meidän yhteyden kautta Jeesuksen Herrauden. Meidän yhteys on todistus maailmalle, että Jeesus Kristus on Herra. Minkälainen todistus se on, jos mä vaikka haukkusin koko ajan omaa seurakuntaa. Niin on se semmoinen.
tuolla kahvikuppilassa olisi siinä maailmanmiehen kanssa ja sanoisi, että juu, mä oon kuule töissä semmoisessa seurauksessa. On siellä vallan ääliöitä ihmisiä. Etkä aina haukkusin vaan, ei mikään ei toimi. Niin mitähän se miettisi se toinen ihminen? No ei tuommoisten hullujen keskelle kyllä varmaan tule. Ne on ihan kaistapäitä. Mutta jos mä olisinkin siellä kahvikupposen äärellä ja sanoisin, että kerta kaikkiaan on semmoinen seurakunta, että silloin kun minä olin kipeänä, niin silloin he rukoili mun puolesta. Ja silloin kun mä olin köyhä, niin he kuule keräs kolehdi ja maksoi mun laskut. Ja silloin kun mulla oli sitä ja tätä, niin ne aina auttoi ja ne aina tuki ja ne aina kannusti. Kun minä olin masentunut, niin sitten se seurakunnan sisko tai veli soitti mulle just sillä hetkellä ja antoi rohkaisevat sanat ja minä nousin sieltä masennuksen syövereistä. Jos tällaisia todistuksia me kerrottaisikin seurakunnasta meidän kanssakulkijoille täällä maailmassa, niin he saattaisi tulla kateelliseksi siitä, että hei, mikäs toi homma on, mikäs tuommoista oikeasti vaikuttaa ja aiheuttaa. Ja sieltä tulisi se todistus. Mä uskon, että tämä on yksi merkittävimpiä asioita, mikä on herätyksen esteenä tässä maassa. Että me ei olla opittu kunnioittamaan Kristuksen ruumina toisia. Koska se on täällä, se selvästi lukee, että se on todistus maailmalle siitä, että Jeesus Kristus on Herra. Ja tässä me ehkä joudutaan tähän vähän parannusta. Tiedätkö? Me puhutaan toistemme sietämisestä. Ja nyt sä joudut sietämään ensinnäkin sitä, että mä puhun normaalia rauhallisemmin. Tai mä en tiedä, tykkääkö sä siitä, että mä puhun vauhikkaasti vai rauhallisesti. Mutta mä joudun sietämään itteeni, että mä pidän nytten rauhallisemman tahdin. Koska mähän tykkään aina tykittää. Kuka on sietänyt sua kaikkein eniten? Jukka kysymys. Kuka on sietänyt sua kaikkein eniten? Jeesus sieti sua ihan valtavan paljon. Miksi Jumalan poika, joka eli täydellisessä pyhyydessä, puhtaudessa, kirkkaudessa, taivaassa, miksi hän halusi tulla tänne maan päälle, jossa on pelkästään ongelmia, pelkästään pimeyttä, pelkästään saastaa, pelkästään syntiä, kaikkea roskaa. Miksi? Miettikää sitä. Miksi? Koska hän sieti sinua. Koska hän sieti minua. Oikeastaan hän rakasti meitä. Jeesus on sietänyt meitä kaikkein eniten. Eikä pelkästään sietänyt meitä, vaan otti meidän kaikki virheet, rikkomukset, kaiken itsensä päälle. Hän, joka ei ollut syntiä tehnyt, ei edes maistanut syntiä, ei langennut mihinkään houkutukseen, niin hän vaihtoi paikan meidän kanssa ja otti päälleen meidän synnit, tuli synniksi meidän tähtemme. Että meillä olisi sitten rauha. Että me tultaisiin olla osalliseksi hänen vanhurskaudestaan. Ja mä sanon, että siinä on pitänyt olla aika pitkä pinna. Enkä sano, että sun takia, vaan pelkästään kun mä menen peilin eteen ja katson itteeni. Että joku meni mun takia ristille. Sieti mun keskeneräisyyttä, mun vikoja, mun epäonnistumisia, mun epätäydellisyyttä. Jeesus sieti mun kaikki ongelmat. Kaikki mun vajavaisuudet. Niin mitä me ollaan sitten sanomaan, että minä en nyt siedä Timoa? Tai minä en siedä Anoppia? Mikä minä olen sanomaan? Jos mun mestari sietää minua, niin miksi minä en voi sietää sinua? Eikö niin? Mitä me ollaan sanomaan? Ja jos me ollaan sanomaan, niin sit voit palata sinne toiseen Timoteuksen kirjaan lukea uudestaan sen. Ja vähän peilata taas itteensä, eikö niin? Ei ole ärsyttävää. Mutta kato vielä.
Sen kirkkauden, jonka sinä olet antanut minulle, minä olen antanut heille, jotta he olisivat yhtä niin kuin me olemme yhtä. Ja minä heissä ja sinä minussa, jotta he olisivat täydellisesti yhtä. Ja maailma tietäisi, että sinä olet lähettänyt minut ja rakastanut heitä niin kuin sinä olet rakastanut minua. Isä, minä tahdon, että myös nämä, jotka olet minulle antanut, olisivat kanssani siellä, missä minä olen, ja näkisivät minun kirkkauteni, jonka sinä olet minulle antanut, koska olet rakastanut minua ennen maailman perustamista. Vanhurskas isä, maailma ei ole tuntenut sinua, mutta minä tunnen sinut, ja nämä ovat saaneet tietää, että sinä olet minut lähettänyt. Minä olen tehnyt sinun nimesi heille tunnetuksi, ja teen vastakin, että se rakkaus, jolla sinä olet rakastanut minua, olisi heissä ja minä olisin heissä. Aamen. Nyt ollaan niin kuin aika ytimessä. Jumalan rakkaus alkaa ilmetä meissä, kun me siedetään vähän toisiamme. Jumalan rakkaus pääsee tekemään työtä siellä. Jumalan rakkaus pääsee eheyttämään, parantamaan ja korjaamaan. Mut pitääkö meidän sietää ihan kaikkea? Pitääkö meidän hyväksyä ihan kaikki? No ei tietenkään. Eihän meidän tarvitse vääriä tekoja hyväksyä. Mutta päästäänkö me eroon ongelmista sillä, että jos leikitään nyt Timo esimerkkinä mun kanssa, että meillä Timon kanssa olisi nyt erimielisyys jostakin asiasta, ja me ei niin kuin päästä millään samalle sivulle tästä, niin sitten, no Timo, lähde vetää. Ratkeeko se ongelma sillä? Jos me vaan sanottaisiin, että Timo, nyt meillä on ongelma, lähde vetää. No, mitä se Timossa aiheuttaisi? Seurakunnan pastori sanoi sille, että lähde vetää. No, eikö tulisi katkeruutta? Eikö tulisi paha mieli? Sitten kun sä meet sinne kahville, niin sit sä alat siellä kertoa, vitsi minkälainen pastori sanoi mulle, että lähde vetää, kun en ollut samaa mieltä sen kanssa. Siinä meni yksi sielu. Sitten kun sen sielu kertoo toiselle sielulle, että arvaa mitä kuuli. Semmoinen lahko tuolla Loimaallakin, että pastori käski siellä tyypin lähteä vetämään. Seuraava sielu. Kuinka monta sielua menee kadotukseen sen takia, että me ei osata hoitaa meidän välejä edes kohtuulliseen kuntoon. Mitä Jeesus sanoi? Luetaan vertaus rikkaviljasta, Matteus 13:24 eteenpäin. Jeesus kertoi heille toisen vertauksen. Taivasten valtakunta on verrattavissa mieheen, joka kylvi hyvää siementä peltoonsa. Mutta ihmisten nukkuessa hänen vihamiehensä tuli, kylvi vehnän sekaan rikkaviljaa ja lähti pois. Kun vilja kasvoi ja teki tähkää, silloin myös rikkavilja tuli näkyviin. Palvelijat menivät isäntänsä luo ja kysyivät, Herra, etkö kylvennyt peltoosi hyvää siementä? Mistä siihen on tullut rikkaviljaa? Hän sanoi heille, se on vihamies kylvänyt. Niin palvelijat sanoivat hänelle, tahdotko, että me menemme kokoamaan sen? Mutta hän sanoi, en, ettette rikkaviljaa kootessani nyhtäisi sen mukana vehnääkin. Antakaa niiden molempien kasvaa yhdessä sadonkorjuuseen asti. Korjuun aikana minä sanon leikkuväelle, kootkaa ensin rikkavilja ja sitokaa se kimppuihin poltettavaksi, mutta vehnä korjatkaa aittaani. Ja sitten täällä myöhemmin jakeessa 36 on selitys tästä. Luetaan se selitys vielä. Sitten Jeesus jätti väkijoukon ja meni asuntoonsa. Opetuslapset tulivat hänen luokseen ja sanoivat, selitä meille vertaus pellon rikkaviljasta. Hän vastasi, hyvän siemenen kylväjä on ihmisen poika. Pelto on maailma. Hyvä siemen on valtakunnan lapset, mutta rikkavilja on pahan lapset. Vihamies, joka sen kylvi, on paholainen. Sadonkorjuun aika on maailman ajan loppu. Ja leikkuu väki on enkelit. Niin kuin rikkavilja kootaan ja poltetaan tulessa, niin tapahtuu maailmanajan lopussa. Ihmisen poika lähettää enkelinsä, ja he kokoavat hänen valtakuntaansa kaikki, jotka ovat viettelykseksi, ja kaikki, jotka harjoittavat vääryyttä, ja heittävät heidät tuliseen pätsiin. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Silloin vanhurskaat loistavat isänsä valtakunnassa niin kuin aurinko,
Jolla on korvat, se kuulkoon. Nyt siis on vertaus siitä, että ikään kuin seurakunnan seassa on myös rikka viljaa. Jeesus ei käskenyt kerätä sitä rikkaviljaa sieltä joukosta pois, vaan käski sen antaa olla. Me ollaan vaan totuttu siihen, että poistakaa keskuudestanne se, joka on paha. Kyllä, jos joku aidosti on paha, joka siis julkisesti jatkuvasti tekee pahaa, eikä tee parannusta, vaikka Raamattu antaa selvät ohjeistukset siitä, että kuinka toimitaan syntiä tekevän kohdalla, jos ei tee parannusta. Siihen on oma proseduuri, ei mennä siihen nyt sen enempää. Jos joku on oikeasti paha, niin se poistaa keskuudestaan. Mutta jos on sellaisia rajatapauksia, että onko se nyt ihminen paha vai onko se luonne vaan kesken vai onko se kasvuvaiheessa vai mikä siinä on. Sitten on paljon tämmöistä puhetta, että se on harhaoppinen ja se on harhaoppinen, sillä on väärää opetusta ja näin poispäin. Mitä me silloin tehdään? Asetetaanko me itsemme tuomariksi sanomaan, että joku on nyt väärässä ja että sitä ei voi kuunnella ollenkaan? Vai tehdäänkö me niin kuin Jeesus käski tehdä? Annetaan sen olla. Ja hän hoitaa lopulta sen erottelun. Tiedätkö, jos sä jätät tuomiovallan Jeesukselle ja päätät itse rakastaa, kunnioittaa, siunata, tulisiko omasta elämästäkin aika paljon helpompaa? Tiedätkö, jos me vaan jatkuvasti keskitytään siihen, että mitä ongelmia meillä on, niin on muuten aika raskasta elämää. Sä jatkuvasti pelkäät, opettaako joku sulle väärin. Kenen kokoukseen mä voin mennä? Kenen kokoukseen mä en voi mennä? Voin mennä, en voi mennä. Puhukohan se varmasti koko totuuden nyt Jumalan sanasta? Vai eikö se puhu? Mä voin kertoa sulle juonipaljastuksen. Kukaan Raamatun opettaja, sanajulistaja, evankelista, paimen, ei apostoli eikä profeetta, ole täydellinen. Ei sanoissaan eikä teoissaan. Ei kukaan. Ja tästä olen varma. Mä oon sieltä 2-viikkoisesta tähän päivään mennessä nähnyt seurakunnan keskellä aika monennäköistä hiihtäjää. Erilaisissa asemissa. Penkin kuluttajista isoihin julistajiin. En ole nähnyt yhtään ainutta täydellistä vielä. En yhtään ainutta. Ja oon nähnyt ja tavannut muutaman isonkin julistajan. Ei yhtään täydellistä. Jos sä haluat ruveta tuomariksi erottelemaan hyvän ja huono opettaja ja hyvät ja huonot julistajat, niin okei, jatka vaan. Mutta mä sanon, että sulla on todella hankalia aikoja edessä. Kun Raamattu sanoo, ainakin minun Raamattu sanoo, että ottakaa se, mikä on hyvää, jättäkää muu sit omaa arvoonsa. Vaikka olisi kuinka keskenkasvuisia opettajia, sananjulistajia, niin ota se, mikä on hyvää, ja jätä muu pois. Hyvin yksinkertaista. Anna sen kasvaa, ja Jumala erottelee sitten lopussa. Kenen motiivit oli oikeita, kenen motiivit oli vääriä. Anna vaan olla. Pääset helpommalla. Sun fokus pysyy oikeimmissa asioissa, kun sä et jatkuvasti mieti sitä, kuka on väärässä ja kuka on oikeassa. Tiedätkö, se erottaa rakentajat ja nakertajat. Kun siinä käy vaan valitettavasti niin, että me niin helposti, mä ihan siis tunnustan omasta puolestani, että musta helposti tulee enemmän nakertaja ja ihan kaikkinen valittaja. Tiedätkö, jos mä vaan aina etin virheitä, aina, että niin kun sekin on sellainen ja sekin on sellainen, silloin tämä ei tämä puute ja vajavaisuus. Mutta jos sä oot yhtään mun sydämestä saanut kiinni, näiden vuosien aikana, kun mä oon täällä pastorina ollut, niin mä oon antanut mahdollisuuden käytännössä kaikille tehdä mitä heidän lahjoilla vaan pystyy tekemään. Ja miksi se on oikein? Siksi, koska Isä haluaa, että meistä jokainen voisi loistaa sillä omalla paikallaan.
Niillä omilla lahjoilla, niillä omilla kyvyillä. Onko se meininki aina täydellistä? Kun mä katson mun 3 poikaa, niin osaako ne aina tehdä kaiken just niin kuin minä toivon? Ei todellakaan. No, sanonko mä pojille sitten lähtekää vetämään, kun ette kerta osaa tehdä asioita hyvin? No en tietenkään, ne on hyvän aika mun poikia. Ja Isä Jumala ajattelee meistä jokaisesta ihan samalla tavalla. Nuo on mun poikia tyttöjä. En minä heitä helvettiin, jos he ei osaa kaikkea kunnolla ja oikein. Nyt tuli teologinen virhe. Helvettiin! Meillä on vähän vääränlainen isäkuva. Vääränlainen Jumalakuva, jos me näin ajatellaan. Ei Jumala kaikkea hyväksy ja siunaa. Se on selvä asia. Ei, se on oikeutus tehdä syntiä tai mennä synnissä pidemmälle. Ei tietenkään. Mutta ei meidän Jumala ole sellainen, joka on aina salamaa heittämässä. Hän on hyvä Jumala. Hänen hyvyytensä vetää meitä hänen lähelleen. Hänen hyvyytensä. Miksi me ei voitaisi sitten olla toinen toisillemme hyviä? Jos me päätetäänkin valittamisen, nurkumisen ja kitisemisen sijaan puhua toisistamme hyvää ja tehdä toisillemme hyvää, niin kumpihan mahtaa rakentaa enempi? Kummasta syntyy enempi hyvää? Ja vaikka se paholainen kylvääkin sinne sitä rikkaviljaa sekaan, niin se ei pääse voitolle, jos meidän fokus on siinä, mitä Jeesus haluaa meidän kautta ilmentää. Ei pääse koskaan voitolle. Mutta jos meillä on se ajatus, että meidän nyt täytyy siihen rikkaviljaan kiinnittää niin hirveästi huomiota, niin tiedättekö, meistä tulee ihan yhtä hedelmättömiä itsestämme myös. Me jäähään hedelmättömiksi itse. Ja ei synny mitään tuloksia, ei mitään elämää. Se on, tiedätkö, että tämä nykymaailma on luonut tämmöisenkin ilmiön kuin siemenettömät viinirypäleet. Jos sä nyt kylvät siemenettömän viinirypäleen, niin mitä siitä syntyy? Ei kertakaikkisesti yhtään mitään. Se on sterilisoitu. Ja me mielellään syödään siemenettömiä viinirypäleitä, kun ei ole niin ikävät siemenet siellä välissä. Me ei edes tajuta, että minkälainen konteksti siinä on. Se on hedelmätön. Se ei synnytä mitään uutta. Se kyllä täyttää sun makean himon hetken aikaa ja ehkä joku vähän voi nälkään niitä syö, mutta jos syö. Mutta se on hedelmätön. Jumalan sanan on tarkoitus tuottaa meissä hedelmää. Synnyttää meissä uskoa, rakkautta, toivoa, pitkämielisyyttä, kaikkia hyviä asioita. Pitääkö paikkaansa? Jumalan sana leikkaa, nuhtelee, puhdistaa, ravistelee, tekee hyviä asioita. Se ei aina tunnu kivalta, mutta se synnyttää sen parhaan lopputuloksen. Ja tiedätkö, jos meidän sydämme, Jumala ei katso siihen, että onnistuanko me kaikessa täydellisesti. Vaan Jumala katsoo siihen, että pyritäänkö meidän sydämessä, onko meillä halu oikeaan. Ja kun sä katsot Raamatun esimerkkejä, noita ihmisiä tuolta, niin sielläkään ei ole, yksikään ei ollut täydellinen. Jeesus on ainut täydellinen. Kaikki muut oli, kuka oli murhaaja, kuka oli aviorikkoja, kuka oli äkkipikainen ja kuka oli sitä ja tätä ja tuota. Jos Jeesus olisi katsonut siihen ulkoiseen onnistumiseen tai epäonnistumiseen, niin hän ei olisi käyttänyt ketään. Hän katsoi sydämeen, kenellä on hänen mielensä mukainen sydän. Niitä Jumala käytti. Koska Jumala haluaa käyttää suakin, koska sulla on hänen mielensä mukainen sydän. Jos se jostain syystä ei vielä ole sitä, niin anna Jumalan sanan tehdä työtä sinussa, Jumalan armon tehdä työtä sinussa. Etkö Jumalan armo on siitä hyvä elementti, että se ei ole semmoinen vakiomääräinen, vaan Jumalan armo kasvaa. Jumalan armo on kasvava. Mitä heikommaksi me itsemme koetaan, niin sitä enemmän armo voi tehdä työtä meissä. Paavali itse puhui siitä, mä taisin siitä joku kerta tässä puhua. Että Jumalan armo oli tehnyt Paavalissa työtä. Hänestä tuli se, mikä hänestä tuli. Ja hänkin oli kaveri, joka katsoi vierestä, kun toista murhattiin. Hyväksy murhaamisen.
Eihän me olla niin kuin nämä viimeisten päivien ihmiset. Sovitaanko yhdessä? Tehdään kaikkemme yhdessä. Rohkaistaan toinen toisiamme, kannustetaan toinen toisiamme, että meistä ei tule itserakkaita, raha-ahneita, kerskailijoita, ylimielisiä, pilkkaajia, vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, jumalattomia, rakkaudettomia, leppimättömiä, panettelijoita ja hillittömiä, raakoja, hyvän vihaajia. Ettei me oltaisi petollisia, yltiöpäisiä, omahyväisiä, jotka rakastaa enemmän nautintoa kuin Jumalaa. Ja koska me rakastaa Jumalaa, me tullaan seurakuntaan, me rakennetaan yhteistä uskosta. Me tehdään palvelutyötä iloiten, vaikka se välillä on vähän rankkaa, eikö niin? Pidetään ilona se, että me saadaan rohkaista toinen toisiamme ja kannustaa toinen toisiamme. Ja kun tänäänkin me ollaan yhteysaterialla, käymme ihan just ehtoollisen viettoon. Se muistuttaa meille siitä, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolesta. Jos meillä on niin ihana esimerkki ihan suoraan sanottuna, mitä Jeesus kärsi meidän puolesta. Niin kun me ollaan yhteysaterialla, niin eikö me voitaisiin vähän muistella sitä, että kun Jeesus kärsi meidän puolesta, niin mitä minä olen valmis kärsimään toinen toisen puolesta? Kun tiedätkö, kun totuus on se, että kun mä menen peili eteen, niin mä näen itteeni yhtään sen erinomaisempana kuin jotakin toista ihmistä. Kun se on se totuus, me ollaan kaikki kesken. Me ollaan kaikki vajavaisia. Mutta onneksi Jeesus on täydellinen. Ja hänen täydellisyys, mitä enemmän se saa ikään kuin manifestoitua meissä, niin sitä rakkaudellisempia me pystytään olemaan toinen toisiamme kohtaan. Ja täyttämään sitä puutetta, mitä toisella on, niillä lahjoilla, mitä vaikka minulla on. Ja sitten se toinen taas täyttää sen, mitä multa puuttuu, eikö niin? Ihan pienen hetken ennen kuin mennään tuohon ehtoolliseen vielä. Tämä on jotenkin niinku semmoista, mikä niinku, tämä on vaan niin, mitä mä oon kokenut. Niin paljon, että mitä Jumala haluaa tehdä seurakuntansa keskellä. Et me ollaan oikeasti yhtä. Kuka on se, joka hajottaa? Kuka uskaltaa sanoa? Kuka on hajottamassa? Kuka hajottaa? Paholainen. Itse peeveli. Paholainen hajottaa. Mä tuon nyt yhden tiukan peili eteen meidät vielä. Sopiiko? Yksi tiukka peili. Jos minun tekee mieli nyt, Timo, onko se mun esimerkkinä taas? Jos mun tekee mieli syyttää Timoa ihan mistä tahansa asiasta, on se aiheellista tai aiheetonta, niin kuka sitä syytöstä on manipuloimassa mun mieleen? Kuka? Vihollinen, eiks niin? Mille äänelle minä olen altis? Sen päätän minä. Minkä äänen minä vaien? Jos vaikka Timo olisi sanonut musta pahasti, leikitään näin. Timohan ei koskaan minusta sano pahasti. Timo aina, mä oon kuullut, että Timo aina kehuu, että on meillä valtavan mahtava pastori. Kerta kaikkiaan, aina niin hirveässä voitelussa ja niin hyvä mies kerta kaikkiaan. Mutta leikitään nyt, että Timo olisi joskus sanonut musta pahasti. Ja sitten mä oon vaan kuullut sen, että Timo on sanonut musta pahasti, mutta mä en ole vielä kuullut hänen omasta suustaan sitä. Mä oon kuullut sen, mutta nyt mä kuuntelen kahta ääntä. Toinen ääni sanoo, anna anteeksi ja anna vaan olla. Toinen ääni sanoo, haistata Timolle pitkät ja sano sille, että se voi lähteä vetämään, eikä tarvitse takaisin tulla. Älä mene. Sä ymmärrät, se kaksi eri ääntä puhuu sulle, mutta sinä valitset, kumpaa sinä kuuntelet. Ja tämä on hankalaa, eikö niin?
Mä voin myöntää, että kyllä, joutuu välillä niin kuin vaikeaseen tilanteeseen sinne itsekin. Että olisi niin helppo tiikki, että tuuppa ensi kerran vastaan, niin kyllä mä sulle näytän. Eikö ole niin luonnollista? Minä annan takaisin, minä laitan sinusta juorun sitten liikkeelle. Mitä sinä olet minusta puhunut? Ja tiedätkö, kun sä joudut, pastorina varsinkin, sä joudut kohtaamaan sitä, että susta puhutaan yhtä sun toista, on ne totta tai ei. Ja sitten me ollaan tosi hyviä ihmiset värittämään sitä tarinaa. Kumman mä valitsen? Annanko anteeksi vai lähdenkö mukaan siihen showhun? Jos mä lähden mukaan siihen showhun, sitten mä alan kertoa toisille, että no Timo se vasta tämmönen ja tämmönen onkin. Sitten se toinen jatkaa sitä showta jossain muualla. Tiedätkö se Timo on semmonen ja semmonen. Ja sitten negatiivisuuden kierre vaan jatkuu ja sitten kohta kaikki vaan tappelee keskenään ja siinä vasta Kristus kirkastettuna näkyykin. Vai valitse, minä teen tietoisen valinnan. Minä, jos vaikka se olisikin sanonut, niin minä annan anteeksi. Koska onhan mahdollista, että Timo ei ole koskaan sanonutkaan yhtään mitään. Joku luste, joka oli joukossa, keksi tämmöisen juonen, että laitetaanpa tämmöinen juttu liikkeelle, niin saadaan riita aikaiseksi. Timo saattaa olla täysin tietämätön koko väitteestä, mutta luste joukossa, joka oli paholaisen aiheuttama, laittoi juorun liikkeelle ikään kuin totena. Oletko kuullut koskaan tämmöisestä, että näin voisi käydä? Että toisen nimissä laitetaan juttu liikkeelle ja sitten sitä kerrotaan totena, että joo, se haukku siellä sitä. Se oli. Valitettavan totta tämän päivän seurakunnan kesken. Valitettavan totta. Niin kuin mä tuossa joku aika sitten, mitäs mä siihen kuvaan laitoin, mikä se oli se teksti? Niin että valhe ei muutu todeksi, vaikka sen kertoja olisi kuinka luotettava. Eikö se ole totta? Valhe ei muutu todeksi, vaikka sen kertoja olisi kuinka luotettava. Minä sain luotettavalta taholta tietää. Erittäin luotettava taho. Mutta jos se on valhe, niin ei se ole siltikään totta, vaikka se olisi kuinka luotettava taho. Saatana on valheen isä, ja hän kylvää valhetta, eripuraa, katkeruutta, riitaa jatkuvasti. Ja me ollaan ne instrumentit, jotka valitaan, kuunnellaanko me sitä ja toistetaanko me sitä eteenpäin. Vai käännetäänkö me sen johonkin muuhun. Vaikka olisikin sanonut, minä päätän siunata. Vaikka olisikin sanonut, minä annan anteeksi. Vaikka sanoisikin, minä puhun hyvää. Timo ainakin palvelee seurakunnassa aina kun mahdollista, niin on kitaran kanssa tuolla. Eiks niin? Meillä olisi paljon hyviä asioita sanottavana toista. Joo, ehkä se on niin, mutta se tekee nämä ja nämä asiat hyvin. Näissä ja näissä se palvelee vilpittömästi. Miksi me ei voi kääntää sitä? Joo, kyllä mä sen epätäydellisyyden tiedän, mutta ootko huomannut, mitä se tekee hyvin? Me voitaisiin valita tämä. Valitaanko me se? Päätäänkö valita? Jos sellainen joukkopaine auttaa, niin valitaanko yhdessä tehdä hyvin? Netin ääressä voit sanoa kanssa, amen. Joku sanoo nyt sille, pastori manipuloi ihmisiä. Okei, ei tuu kesä. Mutta tiedätkö, jos kukaan ei koskaan tuo meitä peilin eteen, niin eihän me sinne kyllä itsekään mennä. Puhutaan hyvää, rohkaistaan. Tuetaan, kannustetaan. Puhutaan elämää, jotta Kristus näkyisi meissä tälle maailmalle. Hänen todellisuutensa, hänen täyteytensä, hänen kirkkautensa. Meidät on kutsuttu tekemään hyviä tekoja, edellä valmistettuja tekoja. Kiitos Jeesus. Ja nyt me saadaan hyvillä mielillä mennä yhteyden pöytään, jossa me nautitaan Kristuksen ruumis, hänen verensä, joka on meidät kaikki sovittanut. Eli meistä kaikista on maksettu yhtäläinen hinta, ja silti yksilöllisesti.
Me ollaan kaikki saatu armoa armon päälle. Kiitetään tänään siitä. Noustaanko yhdessä kuulemaan ehtoollisen asettamisen sanat? Olen saanut Herralta sen, minkä olen myös ilmoittanut teille. Herra Jeesus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti Jumalaa, mursi leivän ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää tämä minun muistokseni. Samoin hän otti aterian jälkeen maljan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Sillä niin usein kuin syötte tätä leipää ja juotte tästä maljasta, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Joka siis kelvottomasti syö tätä leipää tai juo Herran maljasta, on syyllinen Herran ruumiiseen ja vereen. Tutkikoon siis ihminen itseään, ja niin syököön tätä leipää ja juokoon tästä maljasta. Sillä, joka syö ja juo erottamatta Herran ruumista muusta, syö ja juo itselleen tuomion. Sen vuoksi teidän joukossanne on paljon heikkoja sairaita, ja monet ovat nukkuneet pois. Mutta jos tutkisimme itseämme, meitä ei tuomittaisi. Ja mutta kun meitä tuomitaan, se on meille Herran kuritusta, ettei meitä yhdessä maailman kanssa tuomittaisi kadotukseen. Herra Jeesus, me tullaan tässä sinun kasvojen eteen. Herra, me halutaan tutkia meidän sydäntä. Meidän asenteita ja ajatuksia. Toinen toisiamme kohtaan ja Herra, sua kohtaan. Herra, me halutaan laittaa sivuun kaikki se, mikä ei ole sinusta syntynyttä. Kaikki, mikä painaa, kaikki murhe. Jos jollakin on anteeksi antamattomuutta juuri nyt sydämessä, niin sano tässä hetkessä, että minä annan anteeksi, minä päästän irti. Mä haluan vapautua kaikesta syyllisyydestä, kaikesta häpeästä, kaikesta taakasta, mitä vihollinen on ihmisten ylle tavalla ja toisella laittanut. Jos susta on puhuttu pahaa tai jos sua on haukuttu tai moitittu, niin sano siinä paikalla sun sisimmässä. Ei tarvii edes ääneen sanoa, mutta jos haluat sanoa ääneen, niin saat sanoa. Sano, että minä annan anteeksi. Minä päätän ennemmin rakastaa Herraa ja Herran rakkaudella rakastaa myös niitä, jotka on mua vastaan rikkoneet. Kiitos Jeesus, että saa todellakin antaa pois kaikki, mikä painaa. Kaikki huoli ja murhe. Kiitos Jeesus, että sun poikas Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Vapauttaa meidät kaikesta syyllisyydestä. Vapauttaa meidät kaikista taakoista. Kiitos Jeesus, että sun veres on vuodatettu meidän puolesta, että meillä olisi rauha. Ja kiitos Herra, että tämä liiton veri saa julistaa meille vapautusta kaikesta synnin vallasta ja voimasta. Ja kiitos Herra, että tämä leipä, joka kuvastaa Jeesus sinun ruumistasi. Ja kiitos Jeesus, että sinua haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden. Että meillä olisi myöskin parantuminen Jeesus sinun haavoissasi. Kiitos Herra, että me erotetaan tämä leipä ja viini tässä sinun ruumiisi osallisuudeksi ja sinun liiton veren osallisuudeksi, joka julistaa meille, meidän syntimme on anteeksi annettu, meidän kipumme ja sairautemme on säilytetty Herra sinun päällesi. Kiitos Jeesus tänään, kun me nautitaan tästä ehtoollisleivästä ja tästä viinistä, niin me saamme kokea täydellistä vapautta, iloa, riemua, parantumista, eheyttä. Saadaan julistaa sillä voittoa synnistä ja kuoleman vallasta. Julistaa iankaikkista elämää Jeesuksen nimessä. Ja mä vielä nettikatsojille haluan teidät johdattaa ehtoollisen viettoon, niin kun me käydään täällä ehtoollisen viettoon. Niin jos sulla on siellä ehtoollisvälineet, niin Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis sinun puolestasi murrettu. Ja Herramme Jeesuksen Kristuksen veri sinun puolestasi vuodatettu. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua, ja Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan nimeen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen. Oon siunattu, parannettu, voi hyvin, ja nähdään ensi kerralla. Oon siunattu. Me sanotaan nettiin moikka ja käydään täällä ehtoollisen viettoon.